Loiva alku pitkä vasen K ja oikee K. Loiva alku älä. 6. Nyp 1. Piru pitkä oikee nopee älä. Ja pitkä vasen miinus. 8. Oikee K yli. Jatkuu oikee nopee. Vasen nopee, älä kapee, 5. Oikein miinus, älä, 100. Oikee täys, 300. Oikee täys ja tuplanyppy, sido vähän, hyppää, 120. Nyppy oikee loiva, 2. Vasen nopee yli ja oikee K, 2. All right.